Turku. Syyskuu 2020. Euroopan 8 parasta pelaajaa. Tervetuloa mukaan. Tämä on Kärkikortti. Pelaajille ohjelma alkoi jo torstai-iltana. Vuorossa oli saapuminen Turkuun. Mä oon Seppo Paju, 25-vuotias. Vähän niinku Turusta, mutta oikeasti Liedosta. Pelannut frisbeegolfia nyt tässä semmoset 15 vuotta ja ammatikseni ihan puhtaasti elättänyt itteni nyt 4 vuotta frisbeegolfilla ja muita harrastuksia, niin no lajin puolesta, vähän lajin ehdoilla, niin käyn salilla aika paljon ja sitten nyt syksyllä on esimerkiksi tullut sienestettyä tosi paljon, että tykkään niinku liikkua, olla aktiivinen ihan niinku jatkuvasti ja golf on ehkä semmonen uusi melkein jopa intohimo, että vähän niinku syttynyt sen golfiin. Treenaan ihan niinku lajin lisäksi just nimenomaan fysiikkaa ja se nyt ei ole enää ihan uusi juttu mulle. Et 2016 just kun mä päätin, että mä alan pelaamaan frisbeegolfia oikeasti tosissaan ja jätin päivätyöt niinku sivuun, niin silloin sit otin niinku ihan fysiikkavalmentajan mukaan ja nyt alkaa 4. vai 5. vuosi tai talvi valmentajan kanssa. Valmentaja on kyllä vaihtunut välissä. Kiitos vaan Hemmo ja Tapani. Mulla on 2 fysiikkavalmentajaa, kenen kanssa mä teen lähes päivittäin yhteistyötä. No perusarkipäivä, mä heitän tyttöystävä Hannan töihin 7.30, sit mä menen siitä suoraan Kupittaan salille, mikä on ehkä 0,5 kilometrin päässä Hannan työpaikasta. Mä oon siellä, sit mä tuun kotiin, lähden joko heittämään tai kuvaamaan vlogia. Ja sit loppupäivän mä todennäköisesti editoin tai teen jotain muuta somen kanssa. Siihen asti, kunnes mä haen Hannan töistä. Ja yleensä päivät venyy kyllä tosi pitkiksi, että töitä saattaa paiskia vielä ihan iltamyöhään asti, mutta semmoista aika vapaata työskentelyä, mutta tosi paljon töitä. No mä oon kyllä parantanut mun syömistä tosi paljon vuosien varrella, että oon ollut äärimmäisen huono syömäri ja nykyäänkin mulla on heikkouksia, että sokeri houkuttelee valitettavan paljon ja syön ihan peruskotiruokaa, tehdään yhdessä kotona paljon ruokaa ja tykkään kyllä syödä ulkonakin paljon ja näin, mutta jos pitäisi sanoa niinku heikkous, niin karkki ja erilaiset makeet jutut, mutta tykkään niistä myös tosi paljon. No kyllähän se sopeutuu mulle hyvin, että vaikka se on Turussa, niin ei ole missään nimessä mun kotirata, että mä oon pelannut siellä kaiken kaikkiaan ehkä alle 20 kierrosta kuitenkin. Et en sanoisi, että siitä on sellaista kotikenttäetua, mutta sopii mulle hyvin. Ollaan kuitenkin Turussa ja voitin siellä Pro Tourin tänä vuonna, eli ollut toimiva rata mulle ja tykkään. Siellä on kivasti drivea, siellä on vähän midaria, siellä on vähän putteria ja tosi kaunis paikka, että tykkään radasta tosi paljon. Ja nyt vähän muutoksia tullut tähän lead cardiin, niin ihan mielenkiintoisia, jotkut parempi kuin toiset muutokset. Puhuin ton treenikierroksen jälkeen tästä, että yllättävän paljon rollereja mun mielestä nyt vielä uudistuksilla, niin sieltä tuli pari rolleria lisää. Se on kyllä siistiä, että on tommonen semipuistomainen rata, niin pääsee heittelemään vähän rollereja. Todellakin tykkään heittää rollereja. Yksi päivä tuossa havahduin siihen, että kyllä se rata oikeasti on sellainen, että mä voin lähteä sinne vähän semmoisella ekstra luotolla ja mulla on hyvä fiilis siitä radasta. Se ei tunnu mulle mitenkään ihmeellisen vaikealta. Ei tietystikään mikään helppo rata on missään nimessä, mutta kyllä mulla on niinku hyvä fiilis pelas jo. No kyllä mä lähtökohtaisesti lähden aina pelaa mun pelikirjan mukaan kullakin väylällä.
Sitten riippuen kun tullaan loppuun kohti, että mikä tilanne on ja mitä tarvii tehdä, niin sitten tietysti täytyy katsoa. Mut mun pelikirjaan kuuluu joka välissä birdie, et ei se niinku, en mä paljon parempaan pysty. Mun muistaakseni tuolla ei nyt hirveästi taida mitään eagle-väyliä olla, varsinkaan kun ykkönen on nyt vielä pidempänä. Elikkä ei juurikaan. Et tietysti sit jos ollaan semmoisella etäisyydellä, ettei välttämättä normaalisti yrittäisi sisään, niin tarve vaatiessa niin yritetään tietty. Mä heitän tuolla tosi paljon D1 ja A2, eli tämmösiä ylivakaikiekkoja. Jonkun verran myös puttereja. Nyt mä heittelen P-modelia aika paljon, mutta pääasiassa D1 ja A2 ne on avainkiekot. Anninkaisissa on tänä vuonna tullut menestystä ja samanlaista menestystä odotetaan tältä viikonlopulta. My name is Albert Tam. I'm 22 years old right now. I come from Estonia near Tartu. I've been playing disc golf since 2014, and before that I have been playing badminton for around 8 years and swimming like 4 or 5 years. So pretty much been doing sports all my life. Just finished my studies at physical therapy. In the off season I focus more on the physical side, so more physical conditioning exercises, maybe more focus on field work and doing just the technical practice and building up the game from there. But more we go towards the season, the more it plays towards throwing frisbees and hanging more on the course. So usually I wake up around 8 or 9 and usually just catch a strong breakfast and maybe watch cereal maybe. Maybe some of the series I watch or watch some disc golf in the morning. Then usually I go to the field or the course to practice. After that usually a little break. Then now I go do some putting, have a little nap and then go to the gym in the evening and come back to sleep. I've been here twice. The first was for the Pro Tour. Somewhere in July, I think. But yeah, it's a really tough course. Today we had no wind, so I'm curious how the upcoming days are going to be, if there's going to be no wind or no. And also the course plays more technical and longer than before, so it's kind of a true challenge, and I have some beef with the course from the last time, so I'm kind of waiting for it. I'm just still gonna be battling with the course, and but sometimes there might be times when I kind of need to look what others are doing and maybe change my gameplay a bit safer and get maybe the safer stroke or attack the basket from a long distance just to not lose a stroke. It's a really nice challenge. And that's why I accepted the challenge and to be part of something new. I think Ballista Pro Auto X is going to be for many long sidearms. Just I can count on its distance and overstability to just have on some of the forehand holes that are quite out of the reach with maybe some slower discs. That's going to be for the sidearm, and I think my Explorers are going to be the workhorses for backhand. Game on! Heti alkuun 2 kovan luokan pelaajaa esittelyssä. Mutta ennen kuin jatketaan eteenpäin, käydään tutustumassa meidän live-selostajiin, jotka ovat mukana pelikierroksella. Moro! Meitsi on Tomi Lehtonen. Mä oon selostamassa Leadguardin kilpailua yhdessä Pietari Alavan kanssa. Mä oon ite pelannut pitkään frisbeegolfia ja mä tiedän lajista ja hyvin ja mä tunnen kaikki nämä Leadguardin osallistuvat kilpailijat, niin todella innolla lähden kyllä seuraamaan tätä kilpailua ja selostamaan Pietarin kanssa. Saa nähdä,
kuin tiukka skaba tässä tulee. Innolla odotan ja innolla myös selostan. Kiitoksia Tomi. Meikäläinen on tosiaan Pietari Alava ja selostan Tomin kanssa ton Leadcard-tapahtumaan. Itellä on heittokokemusta frisbeen parista semmoset 2-3 vuotta ja edustankin tämmöstä enemmän harrastelijan näkökulmaa tässä selostuksessa. Eikä siinä. Takaisin studioon. Seuraavaksi mennään tutustumaan Kärkikortin kisarataan, joka on Aninkaisten frisbeegolf-puisto. Kärkikortin layoutin esittelee meille Juha Kytö. Eli ollaan täällä Aninkaisen frisbeegolf-puistossa ja tää Kärkikortin rata pohjautuu hyvin pitkälti tähän Prodigy Disc Pro Tourilta tuttuun layouttiin. Muutamilla kivoilla muutoksilla, jotka meidän huippuratasuunnittelija Dick Lampinen on suunnitellut antaakseen vähän lisähaastetta Kärkikortin huippupelaajille. Sen pidemmittä puhetta lähdetään tutustumaan rataan. Väylä 1, par 5. Tää on normaalisti 240 metriä. Nyt se on noin 40 metriä pidempi, 280 metriä. Alkuun hyvin tiukka puuränni, josta Pro Tourilta nähdysti niin suurin osa pelaajista haluaa vaan päästä sweet spotille, josta on sitten huomattavasti helpompi pistää jatkoheitto toisen puurännin läpi tänne aukeelle päin. Täällä on tämmönen tiipaikka, mutta tää ei koske meidän Kärkikortin pelaajia. Ne heittää tuolta kauempaa, koska on vähän parempia kuin me muut. Mutta täällä aukealla, täällä tulee sitten OB-aluepeli tässä oikealla puolella ensimmäistä kertaa. Katsotaan heittääkö sinne kukaan. Toivottavasti ei. Nyt aletaan olemaan lähempänä sitten tätä sweet spottia, eli mihin kakkosheitto olisi tarkoitus päätyä. Hyvin usein näkee, kiekot painuu tonne oikealle tohon pensaikkoon tai sitten vasemmalle tonne kallioille. Mutta tähän aukealle tietenkin, tai sitten jos vähän pidemmälle heittää, niin pääsee vähän pidemmälle. Eli nyt ollaan tässä normaalilla koripaikalla, mikä oli Pro Tourillakin käytössä, mutta Kärkikortti-layoutissa kori sijoitetaan tonne, on noin 40 metriä tästä kattoo, niin noin 40 metriä tonne taka-oikealle. Näkyy tommonen avoin kallio tasku tuolla metsässä. Eli huomattavasti vaikeampi, katsotaan kuinka monta pirkkoa tähän tällä kertaa otetaan. Siirrytään väylälle 2, par 4, 215 metriä. Tie ja kori tulee pysymään samalla paikalla, mutta OB-alue tuolta oikealta tuodaan vähän lähemmäs väylää. Sekä toi erillinen OB, tommonen koukkualue tossa noin, tulee myös vähän lähemmäs heittopaikkaa. Eli kuten nähtiin, niin Pro Tourilla tosi moni pelaajista pääsi kuitenkin aika vapaasti heittämään sen avauksen siihen. Nyt kun se tuodaan vähän lähemmäs, niin sitäkin joutuu sitten miettimään, että heittääkö sen 150 drivin vai ehkä jättää vähän lyhyemmäksi johonkin 130, ettei päädy OBlle, mutta jatkoheitto sitten vähän vaikeutuu. Ja tässä tosissaan toi kori pysyy ihan normaalissa paikkaa, eli sen suhteen ei ole muutoksia. Taas ihan mukava tämmönen vaikeutussuunnittelu Lampiselta. Katsotaan mitä pelaajat tykkää tästä. Väylä 3, par 3, 125 metriä. Tässä toi, mikä kakkosväylällä OB:ta muutetaan, niin se vaikuttaa tässäkin, mutta ei varsinaisesti kenenkään pelaajan peliin millään tavalla, koska kaikkihan nyt heittää 125 metrisen väylän suoraan korille. Väylä 4, tää oli Pro Tourilla ja normaalistikin par 4, niin Lampinen otti tämmösen tempun ja taiko tosta 4:stä 3, eli tää on par 3. Kori tuolla normaalilla paikalla oikealla. Otetaan se kori sieltä, tuodaan tähän keskimmälle väylää. Pikkasen lyhyempi, mutta kori näkyy suoraan tiille. Turkulaiset alkuasukkaat on käynyt täällä merkkaamassa omia reviirejä. Mutta jos tässä seisoo, niin näkee tieopasteen. Tämähän on ihan kiva muutos. Väylä 5,
par 3, 88 metriä. Alamäkeä taittaa hiukan oikealle. Vasemmalla puolella autti. Ei tuu hirveän paljon peliä. Mutta tosissaan tosta käpistä täytyy osua. Uskoisin, että kaikki tässä heittää korille. Kyllä jokaisella kierroksella, mutta sitten katsotaan mitä se Lampinen keksii tonne korialueelle. Tuleeko sinne jotakin ihmeellisyyksiä. Väylä 6, 109 metriä par 3. Tähän itsessään ei tarvitse tehdä minkäänlaisia muutoksia. Tää on hyvä väylä. Näin. Tässä näkee ja tässä on mahdollista heittää eri tavoin tonne korille, jotta sen kakkosen saa aikaiseksi. Eli väylänä mennään noin 80 metriä suoraan aukealla. Pikku tämmöisen ylämäen päällä oikealla on kori tommosessa metsätaskussa ja tässä on vasemmalla puolella auttia, mutta jos heität sinne, niin ei tarvitse tulla kärkikortin kuvaksi. Väylä 7, par 4, 179 metriä. Tää on itsessään jo vaikea, eli avaus pitää olla tommonen 120-130 metriä suurin piirtein, että pääsee sweet spottiin, josta sitten pystyy tekemään suhteellisen helpon 6-70 lähestymisen korille. Kori sijaitsee tämmöisessä pienessä puutaskussa, metsätaskussa. Ja käppiä ei kannata missata vasemmalle siitä tai muuten on sitten todellisissa ongelmissa. Pienenä lisämausteena täällä on nämä 2 koivua tässä keskellä. Ne toimii tuplamandona, eli tästä välistä täytyy mennä läpi. Ja tää tuo erityisesti ton avauksen entistä enemmän tärkeänä peliin, eli ei voi, jotta voi saada 3, niin ei enää voi painaa sitä liian pitkäksi sitä avausta, eikä liian lyhyeksi, vaan se täytyy olla just tässä sweet spotissa. Nyt ollaan väylällä 8. Normaali tiipaikka näkyy tuolla alhaalla. Kärkikortti pelaa vähän lyhyempänä, mutta tää onkin par 3, kun tää on normaalisti par 4. Ja tämmöisellä äkkisellä arviolla mun sormilaaserilla mittaan, että se on just tasan 131 metriä. Ja jos heität pitkälle, ei ole minkäänlaista ongelmaa päästä korille. Jos ei käsi riitä, niin saa tulla kärkikortin kuvauksiin, mutta 2 ei ota varmastikaan. Ollaan väylällä 9, par 3, normaalisti 60 metriä. Heitetään triplamandon läpi. Lampisen kikka, otetaan kori ylös, viedään 20 metriä taaksepäin ja tehdään väylästä huomattavasti vaikeampi. Ollaan väylällä 10, normaalisti par 3, noin 80 metriä. Heitetään tämmöistä puukujaa pitkin. Tässä Lampisella sama kikka kuin edellisellä. Otetaan kori normaalista paikasta, viedään se noin 20 metriä taaksepäin. Joten enää ei puhutakaan ihan helposta nosto 2. Väylä 11, par 4, normaalisti 210 metriä, varsin kiva väylä, mutta ei tarpeeksi haastava, joten Lampisen mukaan ottakaa pari askelta tiiltä taaksepäin. Noniin, pari 50 metristä askelta, eli noin 100 metriä taaempana. Väylä näkyy edelleen tuolla 310 metriä, par 4. Täältä Kukkulapäältä näkee käytännössä koko Turun ja vähän pidemmällekin. Huomattavasti kivempi tiipaikka ainakin. Mennään kattoo, miltä väylä näyttää. Eli tässä kun katsotaan tätä Pro Tourilla kuvattua drone-materiaalia, niin heti tähän tiipaikan eteen pääsee aika safetyllä vielä. OB-alue tuolla vasemmalla on ihan normaalisti käytössä, eli jos riskillä haluaa saada sen 3, niin joutuu heittämään tänne pitkälle OB-alueen yli, jos vaan pääsee. Aukosta sisään tänne metsätaskuun, missä kori
sijaitsee ja täällä ei mitään sen ihmeellisempi ole kuin laittaa vaan kiekko koriin ja pyttyä ilmaan. Väylä 12, normaalisti 122 metriä. Heitetään tuosta aukosta tonne ulos, lähtee alamäkeen. Siinä näkyy meillä normaali koripaikka, mutta Lampisen vakiokikka Aninkaisen kärkikorttilayoutilla ottaa kori olalle ja tänne taaksepäin. Eli jo vaikeasta par kolmosesta tulee vielä vaikeampi 130-135 metrinen väylä. Tässä nähdään varmasti eroja, pisteitä jaetaan niin sanotusti. Väylä 13, par 3, reilu 100 metriä, eli normaalia lyhyempi väylä. Tästä sweet spotista normaalisti jatkettaisiin tonne normaali koripaikalle, mutta kärkikorttilayoutissa kori on sijoitettu tässä musta noin 10 metriä taaemmas. Eli avausheitto täytyy olla normaalia, tarkempi ja parempi, että pääsee puttaamaan sitä kakkosta. Ei riitä enää pelkkä sutasu tänne jonnekin päin. Väylä 14. Taas tämmönen lyhyempi väylä, heitetään tosta aukosta sisään, kartaa pikkasen oikeille. Lyhyt, mutta ei helppo. Väylä 15, 100 metriä. Heitetään ylämäkeen, tää vasen puoli on auttia. Kori on tällaisella vähän tässä rinteessä ylöspäin oikealla. Mitä tähän meidän kärkikorttiin jälleen kerran tehdään, otetaan kori tosta normaalilta paikalta pois, tuodaan se pikkasen tänne taaemmas ja vasemmalle. Eli tää autti tulee entistä enemmän tänne peliin, eikä myöskään avausta pysty vaan roiskasemaan oikealle puolelle, vaan se täytyy entistä tarkemmin sijoittaa lähemmäs koriin, jotta pääsee ottamaan sen kakkosen korttiin ja sitä kautta pisteitä itselleen. Väylä 16, par 3. Normaalisti reilu 80 metriä. Heitetään ylöspäin kukkulaa kohti tänne aukeelle. Yksi Aninkaisen hienompia väyliä. Kärkikortissa otetaan tää kori pois tästä kukkaruukusta. Viedään se tänne, onko tää nyt 10 metriä? On se yli 10. 10-15 kauemmaksi. Ja ajatus mitä tässä haetaan on se, että kun sä heität sen avauksen tuolta noin, jos se jää liian lyhyeksi, sulla jää dead patti alamäkeen, siellä on OB takana. Tulee välittömästi peliin. Helpommin heittää myös pitkäksi, koska rinne viettää tonne päin. Eli voit avauksen helpommin pistää auttiin ja sitä myötä ottaa vaan kolmosen. Tällä muutoksella niin saadaan varmasti eroja aikaan kärkikortin osalta. Väylä 17, par 4, noin 185 metriä. Lähdetään taas puukujaa pitkin alaspäin vasemmalla auttia. Tästä puitten välistä tullaan tähän sweet spottiin, missä mä seison. Sweet spotista, johon käytännössä kaikki yrittää avauksen saada, voi sitten lähestyä korille joko suoraan väylää pitkin tai tuolta oikealla isolla hyssellä, riippuen vähän mihin tähän kiekko jää. Tästä on vielä noin 100 metriä korille matkaa. Tulit sitten väylää pitkin tai tuolta oikealla hyssellä korille, niin koripaikka on haastava. Sieltä se tämmöisessä metsätaskussa. Jotta pääsee puttaamaan sitä kolmosta, niin tarvii sen jatkoheiton olla tosi tarkka. Kokonaisuutena tää väylä on semmonen, että tässä tullaan varmasti näkemään eroja, eli pisteitä lähtee ihan takuu varmasti jakoon. Väylä 18, Aninkaisten ja kärkikortin viimeinen väylä. Tiipaikka näkyy tuossa mun takana. Par 3, noin 80 metriä alamäkeä. Ja täällä on tasanne, joka on saari, eli avaus täytyy saada tänne saaren sisään tai muuten jatketaan dropparilta saaren tuolta oikeasta reunasta. Vaikuttaa helpolta, mutta ei ole varmastikaan helppo.
Eli siinä oli Aninkaisten rataesittely kärkikorttimuutoksilla. Tervetuloa seuraamaan kärkikorttia. Osana monipuolista frisbeegolfin fysiikkaharjoittelua käytän apunani fysiikin tietotaitoa. Joten jos sä haluat treenata niin kuin ammattilainen, tsekkaa verkkokurssit osoitteesta powergrip.fi. Let's go! Samuel Hänninen ja 25 vuotta nyt tällä hetkellä Jyväskylässä ja opiskelen liikuntatieteitä, liikuntapedagogiikkaa ja frisbeegolfia tuli harrastettua semmoinen 2015 alkaen ja sen jälkeen ehkä 2017 alkaen vähän aktiivisemmin. Että paljon kisoja ja kaiken näköistä tämmöistä. Tennistä olen pelannut aikaisemmin. Että niinku, siellä on ehkä jotain harrastuspohjaa. Vähän kaiken näköistä urheilua tullut sekoiltua aika paljon. Harjoittelen. Mulla on ollut ehkä välillä vähän epäsäännölliset harjoittelusysteemit, että kierroksia tulee pelattua silleen kuitenkin huvin vuoksi jonkun verran. Semmoista laajoimasta treeniä niin aikaisemmin ei mulla ole mitään niinku ihan superstrukturoitua, että okei, mulla on drive-treeni nyt ja heitän tämän mittaisia driveja tai jotain vastaavaa. Et vähän enemmän semmoisella fiilispohjalla, mikä tökkii pelissä tyyppisesti ehkä. Ja sitten puttailua tulee harjoiteltua säännöllisesti. Sitten tulee niinku aina tehtyä. Ulkopuolella kaikkea muut liikuntaa paljon, että just jotain pelaa lentopalloa, sulkkista, squashia, tennistä, kaiken näköistä tällaista, välillä jotain sävävuoroja tai jotain tällaista, mitä koulusta tulee. Ja no, en mä nyt oikein voi sanoa, että mä kuntosalilla kauheasti käy, mutta välillä sieltäkin tulee sekoiltua. Kyllä mä koen, että jos mulla ei olisi niinku urheilutaustaa aikaisemmin jostain vähänkään samantyyppisestä lajista, niin ei olisi ollut mitään mahdollisuutta niinku pärjätä fribassa niinku mitenkään oikeastaan. Se on niinku sen verran hyvällä tasolla jengiä, ne jotka on varsinkin harjoittanut nyt nuorena ja vähän aikuistunut, niin näkee kyllä pelaajien kehityksen niinku aika huiman tässä. Samalla kuitenkin kehittyy. Ruokavalioa, no aika perus opiskelijaravintolassa syön, siellä saa varmaan ihan kaikki mitä tarvitsee ja sitten teen safkaa himassa jotain aika perus kotiruokia, ei mitään sen kummempaa. Kyllä nyt välillä käy jossain pizzallakin. Perusarki, tällä hetkellä se on jotain etäopiskelua, sitten siihen lisäksi jotain, käyn jossain ulkona treenaamassa tai pelaamassa tai tekemässä jotain muuta. Tämän vuoden Pro Tourilla todettiin, että se ei sovi mulle hyvin, kun mä pelasin missä kaikki pluskierroksia pelkästään. Sen ei mennyt ainakaan niin hyvin, että ainakin semmoinen ennakko-oletus, että se ei ole ihan niin kuin joku siinä on haasteellista mulle verrattuna ehkä muihin, vaikka olisi samantyylisiä kertoja, mutta kyllä mä uskon, että täällä toi leiskamuutokset ehkä voi olla jopa ihan hyvä mulle. Ei oikeastaan, mä tykkään olla aggressiivinen, mikä on hyvä. Ja mä oon kaksinkertainen Talin reikäpelimestari, eli mä en ikinä häviä reikäpeleissä. Eli tossa niinku ainakin semmonen itseluottamusboosti. Se toki tekee jonkun verran, siinä on joka reijällä vähän enemmän painetta. Et varsinkin puttiin, niin se on niinku pakko laittaa sisään, mutta tavallaan sit, kun se on pakko laittaa sisään, niin sit se on helpompi laittaa, kun sillä ei ole väliä, että meneekö se ohi, vaan sillä on vaan väliä, että meneekö sisään. Joo, kyllä mä pitkälle heitän ainakin, kyllä tuolla muutkin aika pitkälle viskoa. Ei varmaan tällä porukalle ei saa hirveästi etua siitä, että heittää myös pitkälle, mutta toki aina siitä on etu, että jos on lyhyempi lähäri tai pidempi matka korille ja voi käyttää vaikka eri linjoja puiden yli tai vastaavaa, niin aina on hyötyä. Varkaa mun backspineen.
Niko Rättyä, 22 vuotta. Ylivieskasta alun perin, asun nyt Kuopiossa. Lajia on tullut pelattua 11 vuotta ja kilpailtua varmaan 8 niistä. Mä näen, että tässä lajissa yhdistyy hyvin vahvasti niin kuin henkinen ja fyysinen tekeminen molemmat. Mä pyrin pitämään ne tasapainossa aina kaikissa harjoituksissa, mitä mä teen. Että vois sanoa, että semmonen niin kuin kehonhuollon kautta tehty jooga-tyylinen harjoitus pitää niin kuin pään kasassa ja sit frisbee-reeni aina erikseen ja se sujuu silloin, kun on keho kunnossa ja mieli virkeä. Hyvästä monipuolisesta ruuasta, hyvästä unesta ja tekemällä mä teen asioita, mitä mä tykkään tehdä. Et ei mun päivän tai arkeen kuulu oikein mitään semmoista, mitä mä en näe, että siitä olisi hyötyä mulle niissä asioissa, mitä kohti mä haluan elämässä edetä. Nyt kun on pidennetty muutamaa väylää, niin korostuu se, että aika pitkiä heittoja saa heittää koko ajan. Ja yllättävän monta foreakin mulla tuli siellä heitettyä, mutta ei ollut yhtään semmoista heittoa tai väylää, mitä ajattelin, että tähän ei niin kuin jotain asetta löydy. Että kyllä siellä ihan kaikki täsmää siihen, mitä itse osaa tehdä. Reikäpelissä tulee aika paljon mahdollisuuksia niin kuin hyökätä. Silleen jopa niin kuin pelikirjan ulkopuolisia heittoja saattaa tulla heitettyä, jos näkee mahdollisuuden, että pystyy voittamaan väylän. Et siinä mielessä birdieitä voi hakea niin kuin lähtökohtaisesti melkein joka väylältä. Ja sen mukaan vähän tuossa reenikierroksella katsottiinkin pelikirjaa, että joka väylälle annettaisiin mahdollisuus ottaa birdie. No tietenkin joka kisa, mihin mä oon lähtenyt, niin mä oon ollut sitä mieltä, että mä oon se, joka sen pommi sieltä pudottaa. Et samalla lailla lähdetään pelaamaan. Mun mielestä tässä kisassa on mukava tunnelma, täällä on hyvät kaverit ja tosi hyvä porukka ja en malta odottaa sitä, että pääsee pelailemaan tonne. No voisin mä semmoisen sanoa, että frisbeegolf-lajina on siinä mielessä mukavaa, että aina joka ikinen teko, minkä sä teet, niin sä oot itse siivoilemassa niitä jälkiä. Et siinä oppii semmoista tietynlaista vastuun kantamista omista teoista ja jotenkin se on hyvin konkreettista se, että mitä sä teet, niin sä oot siellä siivoamassa ne omat jälkes pois. Niin mukava lähteä pelaan taas. Mä pelaan omaa peliä. Muut voi pelata heidän peliä, mutta se ei ole sama asia. Nyt ovat 4 ensimmäistä pelaajaa tulleet meille tutuiksi. Lähdetäänpä heidän matkansa harjoituskierrokselle katsomaan parhaita paloja. Mukana myös live-selostajat Pietari ja Tomi. No niin, sieltä saapuu meidän pelaajakuntamme. Siinä on heitetty 2 kiekkoa täydellisesti päällekkäin. Oli näköjään Samuel Hänninen avannut milliin. Joo, mä otin M2 tuolla. Kermaan 2. Joo, ja sit mä heitin vahingossa X-Caliberin. Myös Huilasin. aika likainen myös. Huilasin vähän. Tarvittaako toi Kermanen likasuut? Kermanen? Niin, ihan likainen kiekkonen. Mä sanoisin, että Kermanen tarkoittaa tää sitä, niinku että maistuu tavallaan kermalta. Niin. Maistuuko se kermalla? Kyllä sä tiedät, miltä tää tuntuu, jos sä nuolasit tätä. Mä tiedän. Sä tiedät sen jo nyt. Vaikka sä et nuolasit tätä, niin sä tiedät, miltä tää tuntuu, kun sä nuolasit tätä. Joo. Kielituntuma. Kiitos tästä. Seppo lähtee ilmeisesti driverilta heittämään. Jäi paha puuosuma. Ikävästi osuu vielä puuhun tuossa loppulennossa. Oliko jopa MD5 kädessä? Nikola MD5 kädessä. Vähän erilainen. Ai, nyt on ikävä ground action. Oi. Todella ikävä. Todella. Vieläkö pyörii? Oi, harmin paikka. Johonkin aivan. Niko on aivan täysin maansa myyneenä. Ikävästi. Kyllähän niinku, se on jotenkin... Mä oon aika varma, että tää oli ensimmäinen puu. Albertillakin jonkinnäköinen driveri tästä on hyvän näköinen kyllä. Hyvän näköi. Ja sekin osuu puuhun. Tiukan näköinen väylä. No ei oo pojille tehty turhaa helpoksi.
Noin. Ai vieläkin ottaa ja edelleen pyörii. Solaripotissa. Mielenkiintoinen linja. Tosi hyvän näköinen. Excellent shot. Excellent. Tää oli leijappi vaan tähän. Yksi tulee vielä. Siellä on nyt villieläimiä tiellä. Oliko tää MD4? Tää saattaa olla MD4. Sekin ottaa huonot rollit. Väylän muoto kyllä tekee tosi paljon tosta huonon tuurin pyörimistä tonne oikealta tai puuosumista. Kyllä. Paha. Nikokin on näköjään parturissa käynyt viime näkemän. Fiksun näköinen nuori herra. Kuulemma rukkikampaus haettu. Muistellaan Ilmeisesti kertauksiin menossa. Ilmeisesti. Ja näin. Se on hyvin helppoa silloin, kun se osaa. Eli kori on täällä vähän vasemmalla. Mitäköhän taisi pitkä tää väylä? About 120. Voisi olla joo. Ehkä enemmän tommonen väylädriveri kautta driveri sopeutuu tähän, että hakee vähän skippejä tonne ylöspäin. Eli pomppuja. Pompun kautta. Oliko Seppo yhtään täydellisiä avauksia? No Albertin paras avaus näkyy olevan tässä jossain, mitä tosta oli 8 metriä. Ja yllättävän paljon tänne vasemmalla tulee, kun kääntää näin paljon just tässä rinteessä, niin ne skipit tuntuu, että ne puskee tonne eteenpäin eikä tuu tänne vasemmalle. Joo, aika paljon pyöris muutenkin kiekot tonne. Joo, siis tuntuu. Oikealta. Aika vaikea maastomuoto tässä. On ja sit niin randomisti tää näitä puita, että pitää vähän jopa käydä tuureen, että tulee kiekko hyvin tänne. Jees. Jees. Ei muuta kuin eteenpäin. Albert on tuolla vielä pelailemassa. Lähteekö noi pelaajat kämmen heitolla vai Tää on sen verran ylämäkeä, että kai tuonne ehkä justiin riitsaa, mutta mä koitan ainakin eka heittää ihan väylädriverilla vaan tonne eteenpäin. Tai Forza pizzalainen? Pizzalainen siellä sauta. Pizzalainen, Forza pizza. Maan paras ruoka. Ihan niin kuin oikein. Se on kyllä aika hullu pizza. Albert, are you going to play with forehand? Sinko käsi. Everyone knows you for like a big forehand player, so that's a good choice. Right now there's no wind also. It's pretty rare in here that it's no wind. Oi. Usually here is always a little bit wind. Yeah. And like it's pretty much like noon. Lama imu, siinä oli vähän vielä imu jäljellä. Kannattaa äkkiä heittää, jos haluaa samaa imuuta. There is sucking going on the hole. Hyvä heitto Nikolta. Mikäs kiekko Nikolla oli siinä? FD2. Nyt on hyvän näköinen linja Sampalta. Feidaa vielä korille päin. Wow. Paljonkin itse asiassa. Yleensä siitä ensimmäisestä pelataan. Sinko käsi näyttää. Pönttää. Wow. Hieno kämmenheitto Albertilta. Sinko kädeltä. Very nice Sinko. Albert, are we going to see any bazookas? Or is there any new content coming? There has been Archer, if I remember correct, and Bazooka. No, there has been the bazooka grenade. No, bazooka archer. Yes. Then the grenade and the baseball. Okay, nice. Mustesieni. Siinä kysyy, onko tämä 10 ilmeisesti. Steppiä on tulossa. Ja kyllä, Seppo on todella vahva näissä steppiputeissa.
2 putkea. Sinnehän ne menee. Miten ei jää vaikka ihan keskelle puttaa? Aika lähellä on auttia tää kori, että siinä on Kyllä tästä niinku jää silleen niinku pelaajalle mietittävää, että uskaltaako sitä lähteä sitten vähän kauempaa hakemaan. Niin, ja olisi aika tärkeää saada lähelle korjata avaus, että ei tarvitsisi niin pitkää puttia yrittää. Nimenomaan. Tähän MD-nelkku, pikku hysseliito. Niin tässäkin on nyt viety kori vähän pidemmälle. Joo, kerropa Tomi tästä näin. Teikäläiselle tutumpi tää Anikan se frisbee golf rata. Täällä ei ole noita väylävasteja muuta. Mulla on mitään hajua, kuin pitkä tää nyt on. 100 metriä. No tää on ei ehkä paha. parikymmentä metriä pidempi kuin vanha ja nyt on toi auttikin enemmän pelissä. Sekin on taas melkein yhtä lähellä kuin äskeiselläkin väylällä. Parin metrin päässä. Löytökiekkoja. On näköjään. Olisi mahtavaa heittää. meikän kiekko täällä ylhäällä. No way. No way. Niin se mikä mä kuvasin. Ja Sepolla käy taas kauhea kuksi. Olisi nätti heittää tohon, tuossa tuo original kori. Niin olit kertomassa sitä. Tuohon tolpan päälle. Joo, parikymmentä metriä pidempi kuin vanha ja taka-autti on pelissä tällä kertaa. Se pakee josta feidasta tästä puska edestä. No on kyllä hyvän näköinen. Hyvä heitto. Mä tuun tuohon samaan imuun. Ei voi taputtaa, niin pitää tehdä tälle. Tuliko semmonen heitto, mitä haettiin? No, joo. Hyvin pitkään. Eka kertaa heitin tätä, että nyt oikeastaan haetaan vasta sitä, että mikä tässä on järkevintä. Ajattelin ton koittaa myös, mutta mä luulen, että jos ton puskan kiertää, niin se autti tulee aika paljon nopeammin peliin sieltä. Luulen kanssa noi pomput on vähän erilaiset, jos se tulee just tuolta. Lentikö mikki maahan? Fuck. Kuuluuko semmoinen hidinko? Ei kuulunut mitään. Toi on hyvän näköinen. Nyt on hyvä. Hyvän näköi. Oi. Hieno heitto. Samppaan näköjään Tinderissä. Joo. Pelit kesken. Yritin Instagramittaa, mutta en mä osu. Nyt on hyvä linja. Hyvä. Kyllä. En mä usko, että nuo on edes yhtään vajaat. Haluaisin pistää yhden varmuuden vähän pidempänä. Yllättävän. Albertti Explorerilla. Aika vakaa on kyllä tuokin. Mielenkiintoinen peli. Sinne ne kaikki menee samoin paikoille, mutta ei ole oikein haju, että kuinka kaukaa nyt korista on. Tutkimusmatkailija lähti. Nyt on Nyt on pöntössä. vähän niinku Eisrunin poikasta. Saa kyllä meidän ammattilaispelaat näyttää aika helpolta nämä heitot. Että kaikki menee tuonne Katsojille tiedoksi korille. nämä ei ole todellakaan helppoja heittää. Vähän leveämpi linja MD5. Kiva linja itse asiassa. Kierii vähän näyttää. Kameramies kun katsoi, niin meni kameramiehen taakse vielä. Niin, Kyllä meni. Otti vähän pomppuja. Kuulostaa siltä, Mutta että on A2 lipsahti. Vähän ryskyjanssuni tonne. Se on hyvä. Yli siitä. Actually hits the pönttö. Hieno korjaus ensimmäisen heiton jälkeen. Hyvä heitto Samuelilta. Korjet. Nyt pääsee sometta. On kyllä Aninkaisten rata aika hyvässä kunnossa. No, kun keskellä kesää olisi keli pelaamassa. mitä mainioin tähän vuoden aikaan. Että On. Näin, tää on kuitenkin syksyä aika niinku vahvasti. Kohtuu pitkällä jo syksy. Lehdet on edelleen vihreät. Nyt se on tyypillistä tuonne Ouluun, että siellä sataa lunta aina ja tuulee. Aurinko ei paista siellä ikinä. eli tässä on tää Niko leveämpi linja, mikä oli ihan niinku nostolla. Ne oli tossa 4 metrissä. Tossa on kuitenkin kori oikean puolella tommoinen rinne, mutta siinä on niin tiukka raffi, että siitä ei kyllä varmaan ihan hirveästi rollaille noita tai pompia. Joo. No tässä on tää polket voi rollaa, mutta mulla on onneksi bagi tässä, niin ei ne pyörit. Saadaanko tästä eka bagi rankku jopa nyt Nikolle?
Samuel taitaa tuossa auttiin lipsauttaa. Toinenkin vähän varovaisen näköistä. Viimeinen kun ei keskity, niin jää sisään. Piti heittää 3 putkea holareen, ei mennyt yksikään. Niin. Ei mennyt tällä kertaa. Niin. Seppo lähtee rysty A2 heitolla. Tasan 1 tavoite, Kerro se meille. että holari. Eka foreneppi ja sit hyppyputti. Keskiakko siellä on kädessä. Se Sensei ja P1. Pelatko Senseiltä fore? No joo, mikäs siinä? Tää on tämmönen alamäki. Tulee taas tää itsevarmuus esiin Nikolla. Aina milliin, niin helppo homma. No joo. Aina milliin tietysti. Yeah, I got skills. What are you gonna do about it? No niin, ja nyt Nikolta lähtee hyppyputti tähän. Aika hyvä. Aika hyvä. Pelin jää 6-7 metriä. Mä olin yllättävä kyllä. Tatsin väpä. Nyt on hyvän näköinen linja Albertilla. Aika tuolta oikealta sen saa heittää. Täällä meneekin lekkeriksi. Ei mitään. Ainoa, joka jäi saareen. Nyt hyvän näköinen linja Nikolta. Meneekö nyt se jopa tapahtuu. koreen? Oi, lähellä on. Mitä vaan. Sepolta löytyy näitä A2, tämä on nyt 7. Nyt Seppo löytää hyvän linjan. Se on luultavasti nostolla. 7. A2 löytyy oikea linja. Nyt se tapahtuu. Albert is going Oh. for ace. It's similar but Just has a small just fade. milli over the fence. I had to feel the same. No. Hieno heitto Samuelilta. Come on. Come on. Seppo yrittää holaria. Sepolta on nähty näitä jalasta kiinniottoja useamman kerran. Tiedän mitäköhän se meinaa. Haluatko kertoa jotain tästä? Tää on semmonen niinku, tulee houleja. Houliote. Ei siinä oikeastaan muuta. Se on niinku todistettu, että monesti on osunut sillä, niin mennään sillä. Ei mitään, kisassa sitten vaan samanlaisia. Se on tyylikäs. Sitä se kyllä on. Kattokaapa tätä. Sensei. Albertti heittää Nikon It's senseillä tiny tässä. more overstable than the one Se you menee threw. kyllä milliin niin kuin aina, eli lähelle koria. No niin. Siinä oli päivän mielenkiintoisin Tämmönen heitto. lekkeri. Miten se on? Seppo heittää näiden Project Disc bannereiden välistä. Aika hyvän heiton. Olisiko siinä jopa pelikirja? Sepolta voidaan ehkä nähdä bannereiden välistä kisassakin ja jalasta kiinni vielä samassa. Niin. Se resepti on valmis. Nyt se tapahtuu. Missä? Ei, olin jo. Näytä se nyt vielä. Tuolla 7 tuolla korilla. Joku A2. Joo, no niin. Sepolta nähdään nyt liukuva enari. Katsotaan miten tämä onnistuu. Oi. On kyllä nätti. Oi. Se on luultavasti nostolla. En oikein tiedä mitä me ollaan tänne tultu selostamaan. Näyttää ihan Tää lähti Miten toi tehtiin toi liukuva enari? Sun pitää ottaa lapasesta. Häittää oikeesti mega aika antsa. semmonen pehmeä ja ihan niin pystyyn kuin saat. Okei. Ihan niinku, ei siinä saa yhtään nousappia. Ei vai? Ei, siis ihan niinku oikein Tälle. just tolla. liukuvaa enaria opetetaan nyt Nikolle tässä. toi Vähän nosari. nousappia. Siinä on vähän nousappia oli. Oliko tuo millainen tuossa on kiekko? Tuo on nimittäin ylivakaa. Siis mihin piti laittaa? Mihin mä heitän sen? Liukuva enari.
Tää on kyllä mielenkiintoinen. Seppo keksinyt oman heiton. Kuulemma. Varo Tervo! Tervo! Siinä mielessä lähtee Tervolta niin sanotusti henki. Saadaanko kohta ambulanssi tilattua? Mitä vitussa? Oi. Ja vitu on tonne. That was great one. Niin, nyt on pojat leikkineet ja päästään taas sitten pelaamaan tätä frisbee-golfia. Tästä näin nyt meikellekin paljastuu, että tuolla korillahan on aika monta kiekkoa, mikä ei tossa nimittäin äsken nähnyt yhtään mitään, mutta Tomikki onneksi sieltä 4 metristä pystyi kertomaan, että mitä siellä korilla tapahtuu. Joo, kyllä tuolla suurin osa varmaan ehkä jäi ton alueelle inboundsiin, mutta puolet varmaan hävisi. Eetu Rantanen tuolla nyt menee etsimään näitä kiekkoja aivan koirana. Meikä heitti 3 putkea silleen, että ne aina skippasi tuon lankun yli tosta. Nikola todella epäonnista heittelyä ollut. All the skips over the fence. Ei muuta kuin Tsemit huomisen, me lähdetään Forteen. Seppo. Otama tuli hakemaan, että me lähdetään Forteen. No niin, ei muuta kuin mukavaa viikonloppu. Näihin tunnelmiin lopetetaan ensimmäinen jakso. Seuraavalla kerralla tutustutaan 4 seuraavaan pelaajaan ja käydään myös heidän kanssaan harjoituskierroksella sekä katsotaan, miltä pelaajien majoitus näyttää. Nähdään seuraavassa jaksossa. Severi, Mäkelän Väinö ja Anttilan Niklas. Hirsimäen Janne. Joku teistä saattaa miettiä, että minkä takia mä kuiskailen. Mut selän takana. Siellä tehdään historiaa. Ottaako Eaglen tähän vielä? Paina pönttöä. Oi! Hän on tullut pelaamaan.